Vení, vamos a pelear, champion. Entä peitä oli vetoa nyt, ettei vaan ihan vapaasti syöttää sinne. Kiire, Jere, Jere valmiina on syöttää. Jere vielä paremmin, nyt sä on vielä paremmin päässä. Vielä paremmin kohdalla. Kiire, kykkönä pystyy. Haasta keskelle! Ei vedä! Ei vedä! Hyvä! Jaksaa, jaksaa, punainen! Eetu, taas seuraa vähän tää pelaajakin palloa. Mulle ei ole mitään seurata. Kiri puu! Vastaa vastaan! Pää ylös! Ei Jere auta, kun ei voi syöttää! Vaihtakaa sitä pystyy. Siellä on vaihto päällä. Kiikaan. Eetu, nosta nostaa. Olli on ollut yksi. Aktiivinen vaan, Julle, älä karkaa juokan! Maski. Valtu, lähemmäs, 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 lähemmäs. Hyvä vääntö, Julle. Hyvä, Julle. Vielä vaan, vielä vaan. Seuraa niillä se. Juho vaihtaa, Juho tulemassa, nopeasti. Opikaa sen.
Ja muuri muuri kunnolla! Esille sinistä! Itse ei keity kiinni! Osku pomppii pomppii! Hyvä osku vielä vaan perään! Vähän valti Lauri pallon kanssa. Etu, älä turhaa taas mene sinne huolintaan siellä kuumaan piiloon. Tule pois sieltä! Nosta perään vaan! Ja puolustamaan, puolustamaan! Vielä vaan punaiset! Vielä vaan, taistellaan! Hyvä Lassi oli yritys, käänny! Osko, anna vaan paine siihen, rohkeasti! Lassi lähemmäs siihen, ettei saa pääse syöttämään! Ja paine! Haltu vaan, ei saa olla pois. Tule helpää reagointia pelaata. Haltu taksaa kiinni! Lassi nopeampi on, Lassi kesti! Maskiin pojat! Hyvä Lauri! Hyvä kamppailu! Punainen vaihtaa heti kun pystyy! Seuraa Lauri sen! Lassi! Haltu! Oli alta nimi. Liikuspallon kanssa. Peruutuksia.
Eikä aina siihen on niin. Maljetteekin, eikä me oo maljetteen. Okei. Mene! Ei enää lukee. Anna, Jimi mee. Emi mee. Etteikä siihen niin. Jää sinne syöntölinen pois, viidas keskelle! Anna mennä! Jatka! Viiden puu! Älä päästä kääntyyn! Aitaa! Nyt ei ne kuisi olla reaktioon.